Olisitko sä valmis tuhoamaan sun kaverisuhteen sen takia, että sun kaveri kuuluu perussuomalaisiin tai se kuuluisi vihreisiin? Aika moni varmaan miettii, että mitä järkeä, että mitä väliä sillä on, että mitä mun kaveri äänestää. Mut valitettavasti suhteellisen moni ihminen on kuitenkin valmis tuhoamaan suhteet. Perustuen siihen, että useampi mun tuttu, joka on liittynyt perussuomalaisiin, niin on kertonut, että heillä on mennyt kaverisuhteita, heillä on perheessä tullut riitaa siitä, että miten sä voit äänestää perussuomalaisia, että miten se on mahdollista. Tämä on aivan käsittämätön näkemys. Voitaisko me vaikka hyväksyä se, että ihmisillä on erilaisia mielipiteitä, jotka kilpailee keskenään. Asiat riitelee, ihmiset ei. That shit ei ole niin vaikeaa.